Näytäs mitä siinä on, 10.30. Kyllä se käy. Ja pannaan siitä. Pannaan siitä öljyä aukasen ja kippaa sinne. Hiljokseen kippaa. Sinne ei oikein hirveästi mene. Kato, Dan. Onko? Katsotaas, mitä sanoo. Haappas joku rätti, kun se jää niin vampisti tohon. Isla, tuokko sä isili viinimarjaa? Tuokko? No eti! Se Oulun boy. Eikä tässä mitään erikoista. Mitä? Missä onko Jere tallissa? Menikö justiin sisälle, kun se tuli ostoksilta? Pyyhkäsepä tikku puhtaaksi nyt. Noin, ja nyt katsotaan. Nyt katsotaan uusiksi. Häh? En se kastu yhtään. Kippaapa sinne, saa aika reilusti kupaa. Oopa hiljempaa kippaa, ei se anna mennä vaan. Se pitää hiljaa kipata, se kerkiää valumaan. Joo, hyvä, katsotaan. Löysitkö mulle viinimarja? Löysitkö? Löysin. No hyvä. Tuoppas tänne. Mä maistan, onko se hyvä. Oi, se tip. Se tip. Haatko sä lisää? Hyvä. Katotaas. No niin. Nyt siellä on niinku... On siellä sen verran, että sillä kärsii. Kappas korkki siihen kiinni. Ja pyyhkäset tuolla rentulla tosta toi öljy pois. Vähän painelet vaan siihen. Joo. Ja sitten viet ne kaikki pois. Öljykanisterin viet pois. Isla, löytyykö? Atte tankkaa varovaisesti tuohon bensiiniä. No ei se kyllä mansikkaa ole, eiköhän se ole kuule. Täältä kato, isi näyttää. Tuu tänne. Täältä vielä näin oksan tänne sivulle, niin näkyykö? Mitä näkyy? Noin, vieläpäs oksa sivulle. Kato, isi näyttää näin. Täältä jo. Hyvä. Sitten otat. Anna, minä. Sieltä otat itse. Ai, ai, kun on hyviä. Mä oon ensimmäisikö täältä. Isi? Ota, ota. Mutta ei se mansikka ole, kun se on viinimarja. Se on viinimarja. Nam. Ai että, kun oli hyviä. Onko hyviä? Onko sä maistanut? Onko? En yksin viinimarja. Mutta ootko maistanut? On. Pää suuhun. Maista. Pasuu vaan. Maistoitko? Hyi. Häh? Ei se mitään hyi oo, se on hyvä. Mä syy. Miksi? Hyi. Ota noita karviaisia tuolta.
Onko punaisia? Nämä on hyviä. Nämä on munia. Nämä on hyviä. Ota pois mun siitä niin. Syöksä se? Ei. Mutta syökkä. Atte, lisäisitkö bensaa? Kuka leikkaa? Mä leikkaan tästä nyt alakuvan. Isä. Maistaitko? Maistaako karviaista? Ota siitä pustasta. Valonaisesti ota. Tämä karvain on. Hei. Tuolta voi ottaa. Ja tuolta. Maista sitä, se on tosi hyvä. Onko? Onko sä maistanut siitä? Niin on ihan hyviä. Oho. Aiet syö? Mitä? No sä otit jo. Maista sitä. No, kato. Ai että, onko piikki siellä? Siellä äiti alkoi leikkaamaan nurmet.